tervetulleita kuuntelemassa pitkän ja ansiokkaan uran. Ja nyt on meidän vuoro jättää jäähyväiset, mutta ei hätä ole suuri, koska Emerita-sopimus on kuuleman mukaan minun pöydällä ja odottamassa. Ja se on yleensä tae siitä, että yhteys säilyy ja Eija tulee myös jatkossa pitäen yhteyttä tänne Vaasaan. Pari sanaa tästä tehtävästä, josta Eija nyt eläköityy. Vaasan yliopistoon perustettiin vuonna 1987, eli siis 30 vuotta sitten, julkisoikeuden professorin virka, ja se virka oli sijoitettu hallintotieteiden tiedekuntaan. Tuota tiedekuntaa ei enää ole, mutta professuuri on alusta alkaen kuulunut julkisoikeuden oppiaineeseen. Ja tällä hetkellä me elämme toivossa, että saadaan Eijalle myös professuurissa seuraaja nimitettyä. Katson tässä kohdassa rehtoria. Virka ja sittemmin tehtävä, josta Eija nyt eläköityy, julistettiin haettavaksi helmikuussa 2005. Sitä haki joukko alan eturivin tutkijoita, heidän joukossaan myös Eija, hallintotieteiden tohtori ja hallintotieteiden ja julkisoikeuden dosentti. Eija oli väitellyt vuonna 2000 Tampereella tutkimuksella maankäyttösopimus ja hyvä hallinto. Asiantuntijoina virantäytössä toimivat professorit Heikki Kulla Turusta ja Seppo Laakso Tampereelta. Helmikuussa 2006 tiedekuntaneuvosto asetti Eija Mäkisen ensimmäiselle ehdokassijalle ja yliopiston hallitus nimitti hänet julkisoikeuden, erityisesti vertailevan hallinto-oikeuden professuuriin 1.8.2006 alkaen. Hän piti virka-astujaisluentonsa 10 vuotta sitten tammikuussa aiheesta vanhat rakenteet ja toimintavallit murtuvat, miten käy hyvän hallinnon. Tämä aihe on yhä ajankohtainen. Professorina Eijan keskeisimpiä tutkimusteemoja ovat olleet hyvä hallinto, oikeusturva, hallinnon valvonta. Tutkimuksen kohteena ovat lisäksi erityisesti olleet julkisoikeuden ja yksityisoikeuden raja-alueen oikeudelliset kysymykset, esimerkiksi hyvän hallinnon vaatimukset ja oikeusturvan toimivuus julkisyhteisön sopimustoiminnassa. Kuntien toimintaan, kunnan ja valtion suhteeseen, kansalaisten osallisuuteen ja viranhaltijoiden asemaan liittyvät kysymykset ovat niin ikään olleet hänelle tärkeitä. Kaavoitus- ja rakentamisoikeuteen, erityisesti kuntien maapoliittisiin keinoihin ja sekä ympäristöhallinto-oikeuteen liittyvät kysymykset ovat kiinnostaneet Eijaa vuosien saatossa. Mutta nyt vielä kerran luento Vaasan yliopistossa. Professorina Eija Mäkinen, ole hyvä, otsikko sote-perustuslain puristuksessa, esimerkki pirullisen ongelman johtamisesta. Ole hyvä, Eija. Kiitos. Hyvät ystävät, hyvät työtoverit. Sanoisin, että tuntuu hurjalta, tuntuu aika epätodelliselta, mutta itselleni oli aika selvää, että pidän luennon nimenomaan tästä sotesta sen takia, että se on itseäni viime aikoina kovasti työllistänyt, on ollut siinä monessa mukana kun tuossa puhuttiin, Harri sanoi, että se virkaanastujaisesitelmäkin liittyy vähän näihin rakenteisiin ja siitä, mihin kaikki toimintatavat muuttuu, hallinnon rakenteet ja toimintatavat muuttuu, niin kyllä mulla kävi vähän aikaa mielessä semmoinenkin ajatus, että jos pitäisinkin ihan sen saman esitelmän, et huomaisiko sitä kukaan. Mutta kun sitten ajattelee sotea, niin siinähän on kyse juuri siitä, että mennään konkreettisesti muuttamaan hallinnon rakenteita ja muutetaan niitä toimintatapoja. Ja siihen sitten päädyin ja siitä teille nyt kerron tarinan. Tämä otsikko on sote-perustuslain puristuksessa ja siinä on tuommoinen alaotsikko kuin esimerkki pirullisen ongelman johtamisesta. Mä on varma, että tämä sote on pirullinen ongelma ja mä uskon, että Pirkko Vartiainen, joka on tämän pirullisen
pirullisten ongelmien ja kompleksisuuksien tämmöinen huippututkija tässä Vaasan yliopistossa, niin on minun mielestäni tästä samaa mieltä, eikö näin ole, että pirullisesta ongelmasta on kysymys. Mä en tässä ole tämän kompleksisuuden enkä pirullisten ongelmien asiantuntija, vaan mä oon kuulostellut. Julkisoikeus on toiminut Pirkko Vartiaisen johtamassa tutkimusryhmässä deliberatiivisen hyvinvointipolitiikan johtaminen. Ja siinä meidän päälle on myöskin satanut jotakin siitä, mitä muissa tieteenaloissa puhutaan. Ja me on jouduttu pohtimaan sitten oikeuden näkökulmasta, että mistä ne oikein puhuu, kun ne puhuu näistä pirullisista ongelmista ja johtamisesta. Ja sen takia tämä on nyt tässä taustana. Tämä on tämmöinen ongelma. Mä osoitan teille, että se on semmoinen ongelma, mutta mun fokus on perustuslaki. Pirullinen ongelma täytyy kuitenkin jollakin tavalla määritellä, että miten me ajatellaan sitä, niin näin jotenkin, että pirullinen ongelma on tämmöinen hyvin monialainen, vaikeasti lähestyttävä kysymys, johon ei löydy mitään kauhean yksiselitteistä ratkaisua eikä oikeaa ratkaisua, vaan sitä kohden pitää lähestyä erilaisilla keinoilla. Se ei ole mikään rutiiniratkaisu, niin kuin on kesy-ongelma. Mikä oikeudessa on kesy tai pirullinen ongelma, niin ei tämä meille kauhean vierasta ole, vaikkei me ei ole totuttu puhumaan tämmöisillä käsitteillä. Mekin puhutaan rutiiniratkaisuista ja sitten puhutaan tämmöisistä haasteellisimmista tulkinnallisista kysymyksistä. Ja juuri esimerkiksi joustavat normit, joita lainsäädäntö on täynnä, kun se käyttää tämmöisiä käsitteitä esimerkiksi tässä sotessa kuin riittävät sosiaali- ja terveyspalvelut. Mitä se tarkoittaa? Mitä tarkoittaa lapsen etu? Mistä me haetaan vastausta tähän kysymykseen? Mitä on itsehallinto? Mitä on julkinen hallintotehtävä? No, pirullisen ongelman ratkaisuksi tässä muissa tieteissä esitetään tämmöisiä hienoja keinoja. Meidän pitäisi olla luovia, meillä pitäisi olla keskusteluyhteyttä, vuorovaikutusta, eikä me välttämättä etsitä sitä aina yhtä ja oikeaa ratkaisua, vaan riittävän hyvää ratkaisua. Eikä oikeudessakaan aina ole yhtä ainoata oikeaa ratkaisua, vaan niitä voi olla monenlaisia. Ja sitä varten oikeusvaltiohan korostaa sitten taas tällaisia toisenlaisia arvoja, että meidän pitää noudattaa meidän perustuslakia, meidän pitää kunnioittaa perus- ja ihmisoikeuksia ja demokratiaa. Me ajatellaan, että oikeus on reunaehto ja siellä on tärkeää ennakoitavuus ja oikeusvarmuus, tietynlaiset säännöt, joilla edetään. Ja sitten taas tämä kompleksisuus, niin se vaatii tämmöistä monialaisuutta, menettelyllistä avoimuutta ja vuoropuhelua ja eri näkökulmien esiin nostamista. Ja tässä me emme malta olla katsomatta Vesa Annolaa, kun me ollaan oikeuden systematiikkakurssilla väitelty yksityisestä pysäköinninvalvonnasta eri näkökulmista. Mä olen puhunut siitä julkisoikeuden näkökulmasta ja mun silmälasit on, niin kuin mä aina sanotaan opiskelijoille, että tässä on nyt julkisoikeuden silmälasit ja Vesa on sitten yksityisoikeuden puolelta siitä väitelty. Ja me ollaan sitä mieltä, että ihan loogisesti oikeaan ratkaisuun, mutta erilaiseen. Eikä me vieläkään olla samaa mieltä siitä, että mikä se on se oikea ratkaisu, että me pysytään linjoissamme edelleen. Mutta mä ajattelen, että kompleksisissa ongelmissa tarvitaan että me lähestytään asiaa monesta eri näkökulmasta. Ja mä soisin, että tämä olisi lainvalmistelussakin mukana. Tämmöinen tietynlainen moninaisuus. Mä menen sitten tähän soten tarinaan. Meillä on muutospaineita. Me tiedetään kaikki, että me haluttaisiin turvata meidän sosiaali- ja terveyspalvelut jatkossakin ja laadukkaasti ja yhdenvertaisesti ja vähentää eriarvoisuutta palvelujen tuotannossa. Tiedetään, että tämä liittyy kuntarakenteeseen, siihen järjestäjärakenteeseen, joka on heterogeeninen
Eli se iso kysymys, millä tuotetaan sosiaali- ja terveyspalvelut tulevaisuuden Suomesta niin, että ne saadaan yhdenvertaisesti kaikilla. Ja sitä kohde on pyritty. Mun tarina alkaa Kainuun hallintokokeilusta. Sitä ennenkin toki on pyritty kuntarakenteen muutoksiin ja asia on esillä, mutta ehkä semmoinen ensimmäinen lähtö oli tämä Kainuun hallintokokeilu, jossa kuntien sosiaali- ja terveystoimen tehtäviä muun muassa siirrettiin kuntayhtymälle, tämmöiseen laaja-alaiselle kuntayhtymälle, johon tuli sitten myöskin vaalit. Se oli tämmöinen kokeilu tietyllä tavalla maakunnallisesta itsehallinnosta ja yllätys, yllätys, sen puuhamiehenä tai käyntiinlaittajana mainitaan Paavo Lipponen. Mä tulin tietämään tämän sitä kautta ensimmäisen kerran, kun mä olin vastaväitteenä Kyösti Thunbergin pakkoliitoksia koskevassa väitöskirjassa. Ja hän kertoi tarinan siitä, miten Lipponen siellä maakuntamatkalla Kainuussa sai vastaansa tämmöisiä ihmettelyjä, että täällä ei oikein pärjätä näiden palveluiden kanssa ja jotain pitäisi tehdä. Ja siellä löytiin sitten pöytään tämä ajatus, että jos kokeiltaisiin tämmöistä maakuntamallia täällä. Ja näin tultiin tähän vaiheeseen ja sitä seurasi sitten kunta- ja palvelurakenneuudistus. PARAS-hanke on meille tuttu. Eri vuosina eri hallitukset yritti vapaaehtoisestikin saada aikaan kuntaliitoksia, jotta se järjestäjärakenne saataisiin vähän vahvempiin käsiin ja huolehtia samalla, miten näistä palveluista näissä tilanteissa sitten selvittäisiin. Erilaisia vaihtoehtoja siellä matkan varrella pohdittiin ja siellä alkuvaiheessa oli sitten tällaisia vaihtoehtoja kuin aluekuntamalli. Mä nimentään nyt sitten Hannes Mannisen malliksi. Mulla juuri satuin saamaan sähköpostinkin Hannes Manniselta, joka oli huomannut luennon aiheen. Hän nimittäin oli tämän ajatuksen takana, että Suomeen pitäisi tehdä tällaisia aluekuntia 20-25, jossa meillä olisi suurkunnat ja sitten olisi lähikunnat. Ja se ehkä perustuslain kannalta oli siinä mielessä hankala, että siinä esitettiin verotusoikeutta tuolle aluekunnalle eikä kunnille. Mutta mä itse ihmettelin silloin, että miksi se ohitettiin niin kevyesti. Oishan me voitu ruveta pohtimaan sitä, että no mitäs sitten, jos katsotaan miten tämä verotus järjestetään, mutta se ei ollut poliittisesti sellainen hanke silloin, sellainen ajatus, joka olisi mennyt läpi. Nyt jos katsotaan tätä päivää, niin tietynlainen aluekuntamallihan meille on tulossa, mutta se ei ole aluekuntamalli, vaan se on maakuntamalli, koska ne tulevat itsehallintoalueet ei ole kuntia, toisin kuin esimerkiksi muissa Pohjoismaissa, Ruotsissa ja Norjassa maakunnat on myöskin kuntia. Tanskassa on ehkä jonkinlainen välimuoto, mutta kyllä nekin pitää sitä paikallishallintona, vaikka se on hyvin vastaan nyt ehkä sitä, mitä meille ollaan tekemässä. Sitten oli yhtenä mallina tämä piirikuntamalli, että meillä on kuntia ja yritetään niiden kuntien yläpuolella sitten järjestää näitä sosiaali- ja terveyspuolen asioita eräänlaisella piirimallilla. Ja sitten oli tämä peruskuntamalli, vahvat peruskunnat. Ja tämä oli siellä lähtövaiheessa, niin kuin tämän tyyppisiä malleja heitettiin esille. Sitten tuli tämä Kataisen hallitus. Ja Kataisen hallitusohjelmassa lukee, että hallitus toteuttaa koko maan laajuisen kuntauudistuksen, jonka pohjana vahvoihin kuntiin perustuva elinvoimainen kuntarakenne. Se oli niin kuin ajatuksena, että näin tehdään. No se hallitus ei sitten ihan kyllä toteuttanut, siinä tuli muttia matkaan. Siellä syntyi esimerkiksi hyvin voimakasta vastustusta. Siellä oli työryhmä, joka heitti hyvin varhaisessa vaiheessa semmoisen kartan sinne pöytään. Oliko siellä nyt 70 kuntaa, josta lähdettiin liikkeelle ja syntyi kuntakapina. Kunnanjohtajia etunenässä lähdettiin kantelemaan Euroopan neuvostoon, kanneltiin oikeuskanslerille, huonosti menetelty, ja olikin huonosti menetelty, ei ehkä ollut nämä
kaikki kuulemisprosessit ihan kohdallaan. Mutta ei tullut mitään, ei pakkoa, ei kuntarakenteen muutosta. Ja tämä on tietysti iso kysymys sen sosiaali- ja terveyspalvelujen järjestämisen yhteydessä, että miten tämä rakenne muotoutuu. Kuinka suuri kunta voi olla? Tämä kysymys nousi esille. Meidän perustuslaki 121.4 sanoo sillä tavalla, että se varaa mahdollisuuden maakunnille. Ja menen siihen vähän myöhemmin vielä. Niin jos kerran meillä maakunnille pitäisi varata mahdollisuus, niin siitä syntyy se ajatus, että ei kai kunta sit oikein voi olla maakunnan kokoinen, ainakaan koko valtakunnan laajuisesti. Ei senkään vuoksi, että kunnan pitäisi olla paikallisyhteisö, mutta toisaalta sitten suurempia hartioita, vahvempia hartioita perustellaan sosiaalisten perusoikeuksien näkökulmasta, että ne palvelut voitaisiin taata. Mutta tämä sai aika vahvaa tukea, tämä ajatus, että ei kunta voi olla maakunnan kokoinen noin niin kuin yleisenä periaatteena. Pakon käyttökään ei ole täysin vapaata. Perustuslakivaliokunta on linjannut kuntarakenneuudistusta käsitellessään asiaa muun muassa sillä tavalla, että vaikka laki sanookin, että kuntarakenteesta säädetään lailla, niin täysin vapaa lainsäätäjäkään ei ole siinä, kuinka iso kunta voisi olla, kuinka suureksi sitä voitaisiin kasvattaa. No siihen matkan varrella mietittiin, että on sellainen mahdollisuus, että jos tämmöinen kuntaselvitys tehdään ja kuntalaiset sitten äänestää vastoin valtuuston päätöstä, niin sitten voitaisiin näitä kuntia laittaa yhteen, niin siellä mietittiin tämmöistäkin mallia, että jos ne yhteenliitettävien alueiden kuntalaiset yhdessä äänestäisi siitä, että liitetäänkö meidän kunta, tuleeko tämmöinen uusi suurkunta vai ei. No silloin tuo professori Kaarlo Tuoria kovasti haastateltiin sitten julkisuudessa. Hän siellä totesi, että tämä tarkoittaisi ihan sitä, että diktaattori Hussein esittäisi kansanäänestystä, että pitäisikö Kuwait liittää Irakiin. Eli siis jos niin kuin todella niin kuin toinen, täällä se voisi olla kai sitten Mustasaaren ja Vaasan välinen äänestys siitä, että pitäisikö Mustasaari liittää Vaasaan. Tai mikä se sitten olisi tällä alueella. Tämä on aika niin kuin mielenkiintoinen kysymys tämän kuntarajoihin puuttuminen, koska se on kuntalaisille todella tärkeitä asioita nämä omat kunnat, ja siihen kytkeytyy tietysti se kysymys, että miten palvelut järjestetään. No, sitten tuli Stubbin hallitus, ja siellähän oli Kataisen hallituksen aikana tehty tämä sopimus oppositiopuolueiden kanssa, mikä minusta on loistavaa, että nyt tässä vaiheessa sitten tämmöinen parlamentaarinen sopimus tehtiin, saatiin joku yhteisymmärrys aikaan, kun tässä voi nyt kuuluttaa vähän sitä, että pitäisikö asiat tehdä yhteisymmärryksessä. Ja tätä tehtiin nyt sitten vähän näin niin kuin parlamentaarisesti siitä eteenpäin ja saatiin tämmöinen malli aikaiseksi, jossa on laaja perus- ja erikoistason integrointi ja kaksitasoinen kuntayhtymämalli. Ja se tarkoitti sitä, että siellä olisi tämmöinen 5 isoa sote-kuntayhtymää ja sitten 19 tuottamisvastuussa olevaa, ja kunnat vastasi rahoituksesta. Nyt me tiedetään, kun ajattelee, että siellä on 5 sote-kuntayhtymää, niin ne on tosi isoja ja yhden kunnan ääniosuus siellä on aikas lailla mitätön. Siellä oli erittäin monissa kunnissa oli 1% ääniosuus ja päätöksessä teossa siellä kuntayhtymässä, ja kuitenkin ne kunnat vastasivat tästä rahoituksesta, se malli oli sen oloinen. Perustuslakivaliokunta sanoi tässä, että ei käy. Se kansanvaltaisuus on unohtunut tässä prosessissa, kun nämä kuntayhtymät oli maantieteellisesti todella suuria ja niiden asukkaiden vaikutusmahdollisuudet oli huono, vaikka niillä oli rahoitusvastuu. Eli se äänivalta niillä asukkailla niissä isoissa kuntayhtymissä oli huono.
budjetista siirtyi merkittävä osuus päätösvaltaa näille isoille kuntayhtymälle ja sitten siellä ei ollut vaaleja. Sitten siellä oli vielä tiettyjä perusteita, joka poliittinen edustus siellä kuntayhtymässä vaikutti vielä siihen, että kunnat ei saanut oikein päättää, että kuka se niiden edustaja siellä kuntayhtymässä on. Ja perustuslakivaliokunnan ajatus tässä oli se, että tämä ei nyt kerta kaikkiaan käy, kun on olemassa muitakin malleja, joissa nämä perusoikeudet voidaan saavuttaa. Et siis tässä on isoja kansanvallan ongelmia ja sen lisäksi on muita mahdollisuuksia toteuttaa perusoikeudet. Ja koska tämä oli niin kuin iso asia, niin perustuslakivaliokunta lähti linjaamaan niitä malleja. Se toi esille ensinnäkin tämän, mikä nyt ehkä lähinnä on kysymys, että on mahdollista rakentaa sellainen malli, joka täyttää perustuslain vaatimukset, että se perustuu itsehallintoon. Eli tämmöinen itsehallinnollinen maakunta voidaan perustaa, ja perustuslakivaliokunta linjasi sen näin, että sillä on vaalit ja verotusoikeus. Se on perustuslain mukainen malli. Sitten oli mahdollinen myös yksitasoinen kuntayhtymämalli. Siitä todettiin, että ei se ole välttämättä poissuljettu, koska siellä sitten se kuntien määrä olisi vähäisempi siinä kuntayhtymässä ja siinä kenties olisi kansanvaltaisuus paremmin järjestettävissä. Jos se onnistuu, niin se on mahdollista. Ja sitten on semmoinenkin perustuslain mukainen malli, että siirretään ne tehtävät valtiolle. Nämä oli ne kaikki mallit, mitä silloin linjattiin ja nyt sitten eduskunnassa sitten hallituspuolueet joutu miettimään ja tietysti laajemminkin, kun siinä oli se sopimus takana, että mitäs nyt tehtiin ja avuksi otettiin kiire. Tämän mun esityksen yksi niin kuin juone ehkä on se, että tämä kiire on jonkin sortin paholainen. Nimittäin sosiaali- ja terveysvaliokunnalta tuli uusi pikaesitys, kun perustuslakivaliokunta oli sanonut, että ei käy 19. helmikuuta, niin sosiaali- ja terveysvaliokunta antoi uuden esityksen 25. päivä viikon jälkeen. Eli viikossa oli ajateltu hoitaa nämä isot ongelmat, kun oikeasti olisi pitänyt lähteä niin kuin vähän rauhallisemmin selvittämään, valmistelemaan sitä asiaa, mutta ei voitu tehdä sitä, kun oli tulossa ne vaalitkin. Tämä malli oli nyt sitten, mitä esitettiin, niin tämmöinen yksitasoinen kuntayhtymämalli, ihan niin kuin perustuslakivaliokunta linjasi, jossa olisi ollut kuitenkin tämmöiset sote-alueen yhteistyöalueet. Jäsenkuntien määrä laski siinä niin paljon, että siinä voidaan ajatella, että kansanvalta toteutui paremmin, mutta ei kuitenkaan täydellisesti. Siellä oli edelleen sellaisia ongelmia ääniosuuksien kanssa, että eräissä kunnissa jopa se väheni se määrä, missä se oli vain alle 1%, mutta niitä oli vieläkin näin paljon ja muitakin ongelmia. No taas se perustuslakivaliokunta sanoo, että ei käy. Se toteaa, että tämä on kansanvallan näkökulmasta parempi kuin se edellinen, mutta tämä on edelleen ongelmallinen ja edelleen se rahoitusvastuu on kunnilla. Tästä aiheutui myöskin veronkorotuspainetta aika paljon erinäisiin kuntiin. Ja mikä tässä ehkä on se suurin juttu, niin on se, että tämä valmistelu ei nyt ollut ehkä ihan oikein hyvän lainvalmistelutyön mukaista. Että tuodaan kiireesti uusi esitys, jonka vaikutuksia ei ole arvioitu, jota ei vedä valtioneuvostoon, jota virkamiehet ei kerki kunnolla valmistele, josta ei kuulla ketään. Ja kuitenkin se poikkeaa kovin merkittävästi siitä edellisestä. Et se kysymys tietysti jää, että jos olisi maltettu tehdä rauhassa, niin kenties tämäkin malli olisi todettu perustuslain mukaiseksi, korjaamalla siihen liittyviä puutteita, mutta nyt se ei siis käynyt. Onko tässä perustuslakivaliokunta nyt sitten syyllinen vai mikä tässä on syyllinen, jos syyllisiä hakee? Sitten tulee Juha Sipilän hallitus ja
Sipilä linjaa, tai tässä hallitusohjelmassa linjataan niin, että perustetaan itsehallintoalueet enintään 19. Sitten jossain vaiheessa syntyi melkein hallituskriisi, tehtiin marraskuun 2015 sopimus, jonka mukaan perustetaan 18 itsehallintoaluetta. Tämä oli keskustapuolueelle tärkeää, että nämä maakunnat saadaan aikaiseksi. Ja sitten tähän kytketään laaja valinnanvapaus, jossa ihmiset voi valita yksityisen, julkisen ja kolmannen sektorin tuottajien välillä, mikä oli taas kokoomuksen vaatimus tälle sopimukselle. Näin tehtiin sopimuksen mukaisesti ja sitten päätettiin myöskin, että siirretään monia valtion tehtäviä pelastustointa, maakunnan liittoja tai siis pelastustoimia valtiolta, muun muassa ELY-keskuksen tehtävät, jotka tässä sitten tulee lakkautettavaksi, mutta monia muitakin tehtäviä. Jos nyt ajattelee tämän uudistuksen, että mitä kaikkea tässä uudistetaan, niin tässä tehdään uusi hallinnollinen rakenne. Tässä muutetaan suomalainen sosiaali- ja terveyspalvelujen järjestämisrakenne aivan toisenlaiseksi. Tässä nyt vireillä olevassa valinnanvapausmallissahan on tämä palvelujen vieminen markkinoille. Ja sitten siinä on kolmaskin iso uudistus, ja se on nämä valtion, maakuntien ja kuntien toimivaltasuhteet ja tehtävien siirrot. Eli tämä on aivan mieletön paketti. Vain osa siitä paketista on tällä hetkellä eduskunnan käsittelyssä. Se on 1003 sivua ja siihen kuuluu vain tämä maakunnan ja sote-järjestämislain säätäminen. Ei vielä valinnanvapaus eikä vielä muiden tehtävien siirtäminen. Ja se osaltaan kertoo, miten mammuttimaisesta suomalaisen hallinto- ja palvelurakenteen uudistuksesta on kysymys. Mennään sitten perustuslaillisiin lähtökohtiin. Kuntien itsehallintohan on säädetty perustuslaissa sillain, että kunnille säädetään tehtävät lailla. Se on ensinnäkin asukkaiden itsehallintoa. Niillä on verotusoikeus. Ehkä niin kuin nämä kysymykset, jotka sanotaan pelkästään tuossa perustuslaissa, niin ei riitä, vaan sitten perustuslakivaliokunnan käytännössä on todettu, että niillä on yleinen toimiala. Niillä on luottamushenkilövaltainen päätöksenteko, niillä on vaalit ja niillä tulee olla suhteellisen hyvä vapaus valtiosta, että valtio lähtökohtaisesti valvoo näiden itsehallinnollisten kuntien toiminnan laillisuutta, ei päätöksenteon ja toiminnan tarkoituksenmukaisuutta. Mutta maakunnista ei sanota mitään siellä perustuslaissa muuta kuin sanotaan, että itsehallinnosta kuntia suuremmilla hallintoalueilla säädetään lailla. Ja tämä tulee olemaan nyt tämän uudistuksen se perustuslaillinen yksi iso kysymys, että mitä tarkoittaa itsehallinto. Tämä on ehkä nyt sitten, jos ajatellaan, että ei tämä ole mikään kesykysymys, että mitä itsehallinto on, mitä se on minimissään. Kuinka huonoa itsehallinto voi olla, että se vielä on itsehallintoa? Jos me ajatellaan meidän kuntien itsehallintoa, niin se on todella hyvää. Meillä on kansainvälisissä vertailuissa ihan hyvä kunnallinen itsehallinto. Se on kaikissa kansainvälisissä vertailuissa mitoitettu sellaiseksi. Mutta ei meidän ole mitään varsinaista pakkoa perustuslain mukaan säätää maakunnille samanlaista itsehallintoa, jos lähtökohta on se, että ne eivät ole kuntia. Mutta missä se raja menee? Minkä palasen, mä itse kysyn, kun olen katsonut sitä esitystä, että minkä palasen pitää liikahtaa, että me voidaan puhua siitä, että se eroaa valtionhallinnosta. Mutta perusoikeudet on kuitenkin turvattava. Oikeus sosiaaliturvaan, nämä välttämättömään toimeentuloon ja huolenpitoon. Ja jokaisella pitäisi olla riittävät sosiaali- ja terveyspalvelut ja niihin tällä uudistuksella pyritään. Me pyritään luomaan yhdenvertaiset palvelut. Ja kysymys kuuluu näiden sosiaalisten oikeuksien näkökulmista, että turvaako nyt tämä malli
johon me mennään nämä sosiaaliset oikeudet riittävän hyvin. Ja tähän kiinnittyy nyt sitten myöskin se kysymys, minkälainen meille on tulossa tästä valinnanvapausmallista. Oikeus omaan kieleen ja kulttuuriin monessa eri yhteydessä on ollut esillä tämä kielelliset oikeudet ja erityisesti tämä suomen ja ruotsin kielen asema tässä maakuntien tai tästä päivystyssairaalan osalta esimerkiksi, josta perustuslakivaliokunta on nyt sitten sen terveydenhuoltolain nojalla tai sen yhteydessä antanut linjauksensa ja mä olen vähän hämmästellyt sitä, että esityksestä puuttuu kielellisten vaikutusten arviointi siltä osin, mikä koskee maakuntajakoa. Maakuntajako on tehty ikään kuin poliittisin perustein, vaikka perustuslain 122 sanoo, että pitää olla yhteensopivat aluejaotukset, mutta se sanoo myöskin, että kielelliset oikeudet pitää turvata. Ja voi kuvitella, että jonkinlainen toisenlainen jako turvaisi ne paremmin kuin juuri tämä jako. Turvaisiko toisenlainen jako, turvaako tämä jako sitten sosiaaliset oikeudet paremmin kuin se kielelliset oikeudet paremmin turvaava jako? Mutta tätä keskustelua ei tässä yhteydessä juuri ole käyty ainakaan tähän maakuntajakoon liittyen, ehkä juuri siitä syystä, että kun se ajatus on, että ne maakunnat on niitä perinteisiä maakuntia, niiden tehtävät muuttuu aivan toisenlaiseksi. No sitten me tullaan tähän valinnanvapauden malliin ja yhtiöittämiseen ja sen perustuslaillisiin reunaehtoihin. Ja tästä meidän perustuslaki sanoo sillä tavalla, että kun annetaan hallintotehtävää yksityiselle, niin siinä on tietyt reunaehdot. Ja tässä on tärkeää havaita, että myöskin julkinen lakisääteinen palvelu eräin ehdoin on, tai siihen liittyy nimenomaan piirteitä, että se on julkinen hallintotehtävä. Joudutaan miettimään tätä kysymystä, että tässä mallissa, joka nyt on vireillä, joka ehkä tulee nyt sitten muuttumaankin, niin siinä lähdetään siitä, että julkinen ei enää tuota lähtökohtaisesti palveluja omassa organisaatiossaan, vaan kun se tuottaa, niin se yhtiöittää oman toimintansa ja yksityiset toimii samoilla markkinoilla ja julkinen ja yksityinen kilpailee keskenään siellä paremmuudesta ikään kuin siellä markkinoilla. Ja nyt se kysymys on, että mitä se meidän perustuslakivaliokunta tästä tulee sanoa, koska jos se malli tämmöisenä tulee esille, ehkä se todella jossain määrin vielä muuttuu, näinhän on luvattukin, koska tämmöistä tulkintakäytäntöä ei ole. Perustuslakivaliokunta on linjannut aina vain yksittäisiä asioita, joita on siirretty yksityiselle, vaikka joku järjestyksen valvontaan liittyvät kysymykset. Ja no tämä parkki, malta kun toi Vesa on tuossa, niin tämä parkkiproblematiikka kanssa liittyy tähän kysymykseen, vaikkei sinänsä soteen. Siis perustuslakivaliokunta on linjannut näin, että meidän tulee suhtautua kriittisesti sellaisiin ratkaisuihin, jossa perusoikeuksien yhdenvertaisessa toteutumisessa on ongelmia ja jotka on samalla pulmallisia kansanvallan näkökulmasta. Ja niin kuin mä tässä nyt yritin avata, niin tämä ei näyttäisi nyt olevan mikään rutiiniratkaisu. Tässä on edelleenkin ongelmia sekä kansanvallan kannalta, kysymys siitä, että minkälainen se on se itsehallinto sillä maakunnalla, ja sitten on myöskin, että toteutuuko tässä mallin kokonaisuudessa ihmisten yhdenvertaiset palvelut. Ja tämä on tietysti kauhean vaikea ja kanssapirullinen ongelma, tämä yhdenvertaiset palvelut, että mitä sillä tarkoitetaan, koska ei sillä voi ajatella, että joka ikisessä niemennotkossa kaikki palvelut toteutuu ihan samalla lailla, vaan niillä olosuhteillakin on merkitys. Mutta yhtä kaikki eri väestöryhmillä ja eri alueilla pitää turvata palvelut ja niiden palvelujen saatavuus ja vastuu niistä tässä mallissa jäisi nyt sille maakunnalle ja maakunnan liikelaitokselle, jonka pitää
pitää sitten omassa toiminnassaan tunnistaa muun muassa moniongelmaisia, monia palveluja vaativia henkilöitä ja huolehtia siitä kokonaisuudesta ja järjestämisvastuullaan siitä, että ihmiset saa integroituja palveluja, että ne todella on yhteensovitettuja ja järkeviä myöskin, kun olennaistahan siinä on, että ne tuotetaan nyt julkisilla varoilla. Ja jos ajatellaan sitä valinnanvapautta, niin siinähän ei tietenkään malli voi olla semmoinen, että koko piikki on auki, koska et voit mennä yksityiselle ja pyytää mitä palvelua tahansa, koska semmoinen mallihan on todella kallis, vaan siinä tulee olemaan palveluvalikoima ja miten se kaikki tulee kaikkinensa toimimaan. Eli onko tämä malli nyt ongelmaton tästä näkökulmasta, on se kysymys, joka tulee nousemaan. No, tämä mun sote-tarinani loppui tässä esityksessä tähän, mutta tämä sotehan jatkuu tarinana nyt sitten siellä eduskunnassa ja se on niin kuin jännä nähdä, että mitä kaikkea sieltä nousee esille. Siis tämmöisen pirullisen ongelman johtaminen ja oikeus, että mitä se tarkoittaisi tämmöisen lainvalmistelun tai yleensä johtamisen näkökulmasta, niin ei tämmöisissä aina ole sitä yhtä ainoata oikeaa ratkaisua. Ei me voida sanoa, että mikä on oikea ratkaisu järjestää suomalaiset terveyspalvelut sillä tavalla, että optimaalisesti kaikki nämä perusoikeudet ja kaikki nämä itsehallinnolliset vaatimukset toteutuu. Sitä me ei voida, mutta me voidaan niin kuin määritellä sieltä riittävän hyvä ratkaisu. Ja se, mitä itse näen tämän uudistuksen osalta nyt tällä hetkellä, on se, että koko tätä hirveätä pakettia ei pitäisi viedä kiireellä läpi kokonaisuutena, vaan että se pitäisi palastella, tehdä ne palaset hyvin kuntoon. Siinä voi ajatella, että siinä tehtäisiin ensin esimerkiksi maakunta- ja järjestämisvastuukysymykset kuntoon, erillisenä kysymyksenä valinnanvapaus sillain, että kokeillaan ja mennään asteittain siinä eteenpäin. Ja vielä kolmantena tämä valtiolta ja muilta siirrettävät tehtävät sille maakunnalle. Ja sillä maakunnalla on varmaan aika paljon tekemistä pelkästään tämän sote-asian kanssa, että niistä selvitään, että kaikki muukin siihen kokonaisuuteen sitten vielä kerralla saadaan. Eli niin kuin toivomus olisi, että ei juosta eikä vaan mentäisi hitaasti, ettei tehtäisi sitä samaa virhettä, kun tapahtui siellä ennen sitä kakkosperustuslakivaliokuntaa sen parlamentaarisen sopimuksen jälkeen, jota kiirettä silloin ymmärrettävästä syistä vauhditti vaalit. Mutta voisi toivoa, että tässä nyt jotenkin semmoinen yhteisymmärrys syntyisi, ehkä niin kuin parlamentaarinenkin sopimus vielä siitä, että se viedään loppuun järkevällä tavalla, ettei sitten taas käy sillä tavalla, että on ne vaalit ja että sitten me rukataan taas uudelleen näitä malleja toisenlaiseen uskoon. Tämä mun tarinani tarkoitus oli myös osaltaan osoittaa sitä, että mikä on tämän oikeuden asema johtamisessa. Oli kyse sitten lainsäädännön johtamisesta tai yhteiskunnan tai yrityksenkin johtamisesta, niin oikeus on aina semmoinen reunaehto, joka pitää ottaa siinä johtamisessa huomioon, koska muuten todella voidaan mennä päin seiniä. Ja se tulee riippuen, mitä sitä seuraa. Siitä voi tulla tämmöinen pitkä poliittinen taistelu, joka johtaa sitten taas kaaokseen, tai siitä voi tulla todella kallista. Et siinä mielessä oikeus on semmoinen tärkeä juttu. Eli tämä on mun niinku sanomani, että oikeus on tärkeää ja erityisesti julkisoikeus on tärkeää. Katson tässä rehtoria. Kiitos. Ja mustakin tuntuu, että nyt mä aloin ymmärtää tästä sotesta jotakin. Selkeä ja upea esitys. Jos mä pyydän tiedekunnan kukkalähetystöä saapumaan paikalle.
niin aloitetaan juhlakalun kukittaminen. Vannan kukka. Ja näillä kukilla toivotetaan hienoja antoisia eläkepäiviä ja kiitetään menneistä vuosista. Mutta me nähdään vielä, ei nämä ole jäähyväiset. Ei nämä ole jäähyväiset. Joo, kun toivotti hyviä eläkevuosia, niin mä ajattelin, että mä aion ottaa nyt rusinat pullasta. Että mä ajattelin tehdä tutkimusta ja jonkinlaisia asiantuntijatehtäviäkin, jos kysytään. Ja sitten siinä sivussa sitten, ja tietysti tärkeässä roolissa tulee mun vanhemmat ja mun lastenlapset ja lapset. Ja nyt voi valita. Ja retket. Työräily, nyt retkeillään. Hyvä. Sitten yliopistorehtori. Kiitoksia. Tässä on tämä taulu. Tällä kertaa voisi sanoa, että jäähyväisluento olisi voinut yhtä hyvin olla virkaan astiaisluento. Ei ollut historian muistelua, vaan hyvinkin niin kuin ajankohtaista ja tulevaisuuteen katsovaa asiaa. Ja, niin kuin yliopisto- ja tieteen kannalta käsittelet ihan olennaisia asioita. Sitä, että miten me täällä osataan jäsentää monimutkaisia asioita ja palotella ne niin, että voidaan sitten ratkaista yksi ongelma kerralla, tällaiset hyvin monimutkaiset jutut. Nykyään sanotaan aika paljon, että siinä vaiheessa 80% työstä on tehty, kun asia on jäsennetty. Palat pystyy asiantuntijat ratkaisemaan, kun ymmärretään, mistä on kysymys. Ja tämä kuulostaa hyvin sellaiselta asialta. Ja myöskin niin kun ajatellaan, että minkälaista uudistumista ja julkisen ja yksityisen sektorin rajankäyntiä on koko ajan menossa. Siinäkin mielessä niin kun hyvin ajankohtaista työtä ja se tuskin loppuu. Ehkä vauhti vaan kiihtyy, aina se ei ole hyväksi. Mutta juuri siihen tällaista työtä tarvitaan. Ja ehkä voisi vielä sanoa niin, että taisi Donald Tusk sanoa tälle Britannian kirjeentuojalle, että meillä on teitä jo ikävä. Vähän samanlaiset tunnelmat, että tekeminen ja osaaminen on sillä tasolla, että varmasti sitä tarvitaan jatkossa. Paljon kiitoksia. Kiitoksia tänään koko yliopiston yhteisön ja henkilöstön puolesta sulle tämmöiset keltaiset auringonkukat, jotka tuo aurinkoon, vaikka eivät ole ihan auringonkukan mallisia. Kyllä, ja se, että se on sama se on meille kaikille, että kyllä se laki on se ydin, mikä meidän pitää ymmärtää meidän töissä näissä muutoksen aikoina. Ja sitä huolimatta inhimillisyyttä ei saa unohtaa, ja sitä sä oot tuonut, ja toivottavasti voidaan jatkaa vielä yhteistyötä. Kiitos. Tässä on tiedonkumppanin merkki. Joo, kiitos. Kiitos.